Moikka! Tällä videolla näytän, kuinka saat neulottua helpon ja nopean bambupalmikon. Tämän palmikon neulomiseen et tarvitse erillistä palmikkopuikkoa, vaan tämä onnistuu ihan tavallisilla puikoilla. Aloita työn tekeminen luomalla 4 jaallinen määrä silmukoita. Neula seuraavaksi 3 kierrosta, 3 oikein, 1 nurin joustinneuletta. Nyt neulottuna on 3 kierrosta. Ja seuraava vaihe on neuloa kuviokierros. Tätä varten haen ensimmäisenä 3. ja 4. silmukan välistä lankalenkin, jonka nostan vasemman puikon ensimmäiseksi silmukaksi, näin. Seuraavaksi neulon vasemman puikon 2 ensimmäistä silmukkaa yhteen, jonka jälkeen neulon 2 oikein. Tämän jälkeen neulo vielä nurja silmukka nurin. Aloita sitten alusta. Hae lankalenkki 3. ja 4. silmukan välistä. Neulo seuraavaksi 2 yhteen, joista toinen on siis tämä lankalenkki. Neula sitten 2 oikein ja 1 nurin. Hae lankalenkki. Vedä lenkki vasemman puikon ensimmäiseksi. Neula 2 yhteen. Neula 2 oikein. Ja tämän jälkeen vielä 1 nurin. Jatkan neulomista näin kierroksen loppuun asti. Seuraavaksi neulon 2 kierrosta 3 oikein 1 nurin joustinneuletta. Olen tehnyt tästä neuleesta myös sellaisia variaatioita, joissa neulon tähän väliin 3 kierrosta tätä joustinneuletta. Neulasta tulee hieman erinäköinen, mutta mielestäni se toimii todella hyvin myös niin. Joustinneulalla neulottujen kierrosten jälkeen on taas kuviokierroksen vuoro. Tässä näet kuviokierroksen, ensimmäisen ja toisen kierroksen. Tämän jälkeen aloitan kuviokierroksen, joka on sama kuin edelliskerrallakin, eli hae lankalenkki 3. ja 4. silmukan välistä, nosta lankalenkki vasemman puikon ensimmäiseksi, neulo 2 yhteen, 2 oikein ja 1 nurin. Toista alusta, hae lankalenkki. Nosta lenkki vasemman puikon ensimmäiseksi, neulo 2 yhteen, 2 oikein ja 1 nurin. Toista tätä kierroksen loppuun asti.
Kuviokierroksen jälkeen on taas joustinneulojen vuoro, eli neulo 2 kierrosta, 3 oikein, 1 nurin joustinneuletta. Jatka näiden kahden vaiheen toistamista, kunnes neule on haluamasi mittainen. Ja tältä valmis neule näyttää eri puolilta katsottuna. Kiitos, että katsoit tämän videon. Jos pidit tästä videosta, älä unohda painaa tykkää-nappia. Jos haluat jatkossakin nähdä erilaisia neulevideoita, voit myös tilata kanavani. Kiitos!